avauspeli oli pelillisesti toisella jaksolla varsinkin jo erittäin hyvääkin, että luotiin paljon maalipaikkoja, aika hyvä tasapaino löydettiin peliin ja pikkuhiljaa alkaa muutama loukkaantunutkin tullut takas kuvioihin, että hyvä meininki. Sitä muuta on kuin palautumista ja taas valmistautumista uuteen koitokseen, että pelejä tulee siihen tahtiin, että hirveästi ei pysty rasitusta enää reinien muodossa antamaan eikä tarviskaan, että fiilistä haetaan tuossa mukavilla reineillä ja erikoistilanteita vähän viilata. Joo, Marjalmina on yleensä ollut ihan fyysinen joukkue, kenttä on hieman pienempi kuin normaali veikkausliigaottelusta, vähän kapeampi ja se on yleensä sitten tarkoittaa sitä, että vähän enemmän painitaan. Toivottavasti kenttä on hyvässä kunnossa ja vasta sitä on vahvistunut muutamalla hyvällä paluumuuttajalla. Haastava peli tiedossa.